Julkaisemme alkuvuodesta 2023 pitkän eeppisen tarinan Suomen historiasta, joka perustuu historiallisiin dokumentteihin ja tutkimuksiin. Historiallisen tiedon on kasannut professori Luigi De Anna. Tietämys Suomesta, sen maantieteellisestä sijainnista ja sen asukkaista heräsi antiikin aikana myöhään. Maa oli yksinkertaisesti liian kaukana tuon ajan kulttuurin ytimestä, kreikkalaisesta ja roomalaisesta maailmasta. Kreikkalaiset ja foinikialaiset olivat perustaneet kaupunkejaan Välimeren alueelle, Pohjois-Afrikan, Etelä-Italian, Ranskan ja Espanjan rannikoille, mutta ulottivat vaikutuspiirinsä myös Mustalle merelle. Jo 700-luvulla ennen Kristusta kreikkalaiset olivat perustaneet siirtokuntia Vähä-Aasian rannikolle ja sieltä aina Tonavan suistoon. Myöhemmin he etenivät vielä pohjoisemmas ja saivat varmuuden siitä, että kyseessä oli suljettu meri. Mustasta merestä muodostui näin portti, jonka kautta kulki kauppatavaraa Aasian aroilta, Venäjältä ja Pohjois-Euroopasta. Mustanmeren pohjoispuolella asui kansoja, jotka olivat erilaisia kuin kreikkalaiset. Nämä ensimmäiset pohjoismaalaiset, joiden kanssa antiikin maailma joutui kosketuksiin, olivat kimmerialaisia. Heistä puhuu Homeros, jonka säkeistä välittyy selvä kuva siitä, millä tavalla Välimeren asukkaat suhtautuivat pohjoiseen. Kun Odysseus laskeutui Manalaan, hän löysi sisäänkäynnin kimmerialaisten pimeään ja kylmään maahan. Ajatus pimeästä ja kylmästä pohjoisesta jäi näin hallitsemaan länsimäisen kulttuurin käsitystä pohjoisesta ja siten myös Suomesta. Kimmerialaisten maasta, jossa kesää kuitenkin hallitsi jatkuva valoisuus, Homeros oli kuullut Mustanmeren pohjoisrannikon satamissa vierailevilta kauppiailta. Oliko Homeroksella jotakin tietoa Suomesta? Italialaisen Homeroksen tekstien tutkijan Felice Vincin teoria on mielenkiintoinen. Hän esittää sen teoksessaan Ulysses in the Baltic, jonka ensimmäinen painos ilmestyi vuonna 1995. Teosta on sittemmin päivitetty ja se on käännetty usealle kielelle. Suomeksi sitä ei valitettavasti ole saatavissa. Vinci esittää, että kaikki, mitä Homeroksen eeppisissä runoelmissa, Iliaassa ja Odysseissa kerrotaan, on siirrettävä Välimereltä Itämerelle ja Pohjois-Atlantille. Vinci tulkitsee Homeroksen tekstiä uudella ja omaperäisellä tavalla. Hän havaitsee siinä pohjoismaalaisia piirteitä sekä Homeroksen maantieteellisten että antropologisten viittausten perusteella. Homeroksen runoelmien näyttämöä ei siis tulisi sijoittaa Välimerelle, vaan Troija sijaitsisi Vincin mukaan juuri Suomessa ja olisi samaistettavissa Salon kaupungin Toijan kylään. Mutta kuinka uutiset kaukaisesta pohjoisesta saavuttivat Välimeren alueen? Felice Vincin mukaan akhaialaiset, jotka olivat alun perin asuneet Itämeren rannikolla ja kilpailleet Toijan asukkaiden, toisin sanoen suomalaisten kantaisien kanssa, olisivat ilmaston kylmenemisen takia joutuneet muuttamaan Dnepriä pitkin Mustalle ja Egean merelle. He olisivat vieneet mukanaan muiston alkuperäisestä kotimaastaan ja antaneet uusille asuinsijoilleen entisten kotipaikkojensa tai tuntemiensa kaupunkien nimiä ja Toija muuttui Troijaksi. He olisivat tuoneet mukanaan myös legendoja sodista ja matkoista vierailla merillä. Ne Homeros olisi myöhemmin koonnut eeppisiin runoelmiinsa. Tämä arvovaltaistenkin tutkijoiden hyväksymä teoria vahvistaa, että pohjoinen koettiin antiikissa tarunomaisena osana maailmaa. Monta sataa vuotta myöhemmin myös Oluf Rudbeck 1630-1702 Ruotsissa ja Henrik Gabriel Borthan 1739-1804 Suomessa kertoivat pohjoismaiden väestön tarunomaisesta syntyhistoriasta.
Rudbeck julkaisi Atlantikan. Kirjan nimi muistuttaa selvästi Atlantiksen myytistä, josta Plato oli kirjoittanut. Emme pysty varmuudella sanomaan, missä Atlantis sijaitsi, mutta eri teorioissa sen on katsottu sijainneen Välimerellä, Länsi-Saharan autiomaassa ja Atlantin valtamerellä. Totuudenmukaisempi on Herodoksen noin 480-425 ennen Kristusta kuvaus pohjoisista kansoista. Kreikkalainen historioitsija kuitenkin myöntää, ettei tiedä, onko pohjoista valtamerta lainkaan olemassa, sillä hän ei ole tavannut ainuttakaan sen vesillä purjehtinutta todistajaa. Hänen kerrontansa skyyteistä, jotka asuivat Mustanmeren pohjoispuolella eteläiseltä Venäjältä Uralille ulottuneella alueella, perustuu jo vahvemmin dokumentoituun tietoon. Skyytit olivat kaikkein pohjoisimpia hänen tiedossaan olevia kansoja. Herodoksen ansiosta antiikin aikaiset saattoivatkin saada jotakin tietoa pohjoisten naapureidensa historiasta ja tavoista, mutta hänen vastuulleen on myös pantava osa legendoista, jotka vahvistivat kuvaa vihamielisten tai hirviömäisten kansojen asuttamasta Pohjolasta.